Buenos dias, ihan uudet. Mä oon täällä heräilemässä, kuten kuvasta näkyy. Ja heti tulin hoitamaan tätä minun palannutta ihoa. Ja siitä tulikin mieleen, että mä kerron teille vähän, mitä tuotteita mä itse käytän. Aloe verahan on se superkosteuttava ja hyvä hoitava voide palaneelle iholle. Ja mulla se nyt löytyy tästä Nivea After Sunin muodosta. Niin jos tiedät jonkun paremman aloe veraa sisältävän tuotteen, niin saa ehdottomasti mulle hihkasta siitä. Mutta mä käytän nyt sitä tuossa muodossa. Sitten mulla on tietysti Tyrni, Ecofarman Tyrni vartalovoide. Se on tässä ollut ahkerassa käytössä muutenkin, ei vain palaneelle iholle. Se on ihanan kosteuttava. Tyrnihän on semmonen ihoa uudistava ja superfood myös niin kuin iholle. Sitä, eli siis mä kerrostan näitä tuotteita, jotta saa maksimaalisen hyvän tehon. Sitten mulla on Bepanteenia. Tää on tämmöiselle herkälle, kutiavalle, ärtyneelle iholle karkotettu. Sitä myös laitetaan. Ja paikalliselta apteekilta sain suositukseksi käyttää tätä Eucerin, vai miten se sanotaan. Ja tää on siis sprejattava. Tää on tosi miellyttävän tuntunen levittää ja siis jättää tämmöisen kalvomaisen tuhdin pinnan, mikä on tosi hyvä, että ne voiteet, mitä täällä alla nyt on, niin ne todella jää sinne imeytymään. Ja tämä ikään kuin, sulkee ne voiteet tänne ihoa hoitamaan. Ja siis tää on tuhdin tuntusta voidetta muutenkin, että aivan varmasti hoitaa ja on hoitanutkin. Että mä huomaan, tää on nyt toinen päivä, niin kyllä tuntuu jo paljon rauhallisemmalta, vaikka onhan tää vielä ilkeän näköinen, mutta ei punota niin kirkkaan punaisena kuin aikaisempina päivinä. Eli tämmöisillä tuotteilla minä hoidan palannutta ihoa. Laita ihmeessä mulle kommenttia, että miten sä tykkäät hoitaa tai mikä on hyväksi todettu konsti, koska tapoja on monia. Ihan supervinkkinä palaneen ihon hoidolle on Flow-juoma. Kyllä, kuulit aivan oikein. Eli Flow-juoma tuotetta voi käyttää myös ulkoisesti. Multa harmillisesti puuttuu just se, mikä olisi tälle palaneelle iholle paras. Eli Tyrni Flow-juoma. Ja siis sitä voi tästä ottaa ja levittää palaneelle iholle. Mä oon kuullut ihan mielettömän hyvistä tuloksista. Eli jo vuorokaudessa saat rauhoitettua sillä tuotteella ihon. Ja siksi mua harmittaa, että multa justiin puuttuu se Tyrni Flow. Mutta näillä saa sitten taas sisäisesti ihan mielettömästi potkua päivään. Joten me miehen kanssa taas napataan yhdet flowt ennen kuin lähdetään pitkille kävelylenkeille. Suosittelen.